Vào gần. No niin, nyt päästiin. Tervetuloa kaikille sinne paikan päälle. Ja mulla on täällä näköjään vielä vähän säätämistä. Noin. Mulla on täällä vieraana tänään Anita de Coteau. Tervetuloa. Kiitos. Me saatiin vihdoin toimia. Tässä on aina väliin mulla semmosia pieniä teknisiä häiriöitä. Se kuuluu tähän aikaan vissiin. Se kuuluu tähän aikaan ja ne on tosi hyvä merkkejä. Silloin kun ei toimi laitteet, niin se tarkoittaa sitä, että meitä autetaan niin kuin avaruustasoilta, että tästä ei tule liian robottimaista yhteiskuntaa. Niin, joo. Hyvin sanottu. Joo, joo. Meillä on vauva mukana livessä myös ja se on ihanaa. Kyllä on, että hän saattaa vauvalle. Joo, hän saattaa välillä tulla mun sylkkyyn, kun hän on vasta 3 kuukautta, niin sillä on äitiä ikävä. Joo, kaikki varmasti ymmärtää sen hyvin. Mä joo. Ihan tässä alussa niin vähän kyselen aina ihmisiltä, että mitä sä haluaisit kertoa, että mitä sulle kuuluu? Joo, mulla on, ootapa mä tuun ihan just, oota okay, vähän, niin mä tuun just. Jep. Joo, mutta siis odotellaan pieni hetki. Tässä on hauska, mä just eilen pohdiskelin tätä mun serkun kanssa, koska vauva-elämä on vähän, en itse ole koskaan ollut isänä tai mitään, mutta mä tiedän sen hyvin itse hermostollisena henkilönä ja niin kuin kaikki me muutkin niin kuin tiedetään se, mitä me käydään läpi kaikkia traumoja tässä. Nyt mä pistän tuolta Anitan takaisin. Niin sitä mulla oli semmoiset, että kaikki varmaan voi niin kuin silleen, noi lapset on niin ihania. Mä oon itse huomannut eilen just, kävin tuossa Serkulla kylässä. Ja se oli hauska, että heillä on 2 semmoista ihan pientä lasta. Ja se on jännä, kun itsellä huomaa, että kun on niin valonvoimaisia nuo lapset. Kyllä. Mä huomaan, että mulla on välillä vähän vaikea niin kuin, siis itselläni olla läsnä lasten kanssa, koska se on niin korkea värähteistä se energia. Kyllä. Ja nämä on uuden ajan niin kuin kristallilapsia, niin he ovat hyvin erityisiä, että tämäkin on semmoinen, että se nukkuu jo aika hyvin ja hän on hyvin rauhallinen yleensä, että hän ei itke niin kuin muut lapset, että hän on hyvin semmoinen viisas, joo. Wow, ihana. Kyllä, että me on sen takia on pystynyt tekemään töitä, koska äitiysraha on tosi pieni ja sitten toisaalta mulla on semmoisia kykyjä, mitä tarvitaan nyt tässä ajassa. Joo, mutta se on varmaan niinku se on varmaan todella niinku maagista se yhteys sen lapsen kanssa myös. On. Ja sitten mä oon niinku itse tämmönen, että mä oon 7. polvessa on tämmönen näkijä ja kokija ja tämä lapsi niinku jatkaa sitä, että se sillä on samat taidot. Voi. Oletko sä laulannut sille paljon? Mä laulan joka päivä ja se on semmoinen, että mä laulan ja tanssin täällä ja sitten mulle tulee näitä avunpyyntäjiä ja mä teen niitä sen verran, mitä mä jaksan, että joo. Ihanaa. Niin, kyllä. On taas vähän muuttunut sun varmaan toi sun arki ihan erilaiseksi.
Joo, kyllä kuuluu ihan hyvin. Mä vaan pohdin sitä, että sun arki on varmaan muuttunut tosi paljon nyt, kun toi vauva on tullut elämään. On, mutta mulla on 3 lasta ennestään, että 4 yhteensä, tämä on 4. Ja me naiset ollaan semmoisia, että me osataan tehdä monta asiaa yhtä aikaa. Niin. Joo, mä, ehkä vähän se sussakin saat semmoinen taiteilija, niin se vähän niin kuin on ehkä tottunut siihen myös, että kyllä. On korkea energia ja sille se oma mahdollisuus niin kuin tavallaan on tosi tärkeä ja kantaa siinä niin kuin. Kyllä. Että minä laulan, minullahan tulee näitä valokirilauluja ja minä kaikki aina niin kuin keksin lennosta lauluja ja sitten kotona niin kuin luon, että kaikki teen hyvin intuitiivisesti. Joo. Mahtavaa. Kyllä. Mä pistin tuohon videon alapuolelle vähän linkkejä sun musiikkiin Spotifyin ja ihmisille, että jos haluaa käydä kuuntelemassa, kun tässä ajassa niin kun toi musiikki jotenkin korostuu, että sitä tarvitaan että tosi paljon. On. Ja minulla on sillä lailla, että mä olen yrittänyt saada levytyssopimusta Suomesta, mutta minulle ei anneta sitä tässä maassa, mutta minä näen, että minulle annetaan se ulkomailla. Ja että mä oon niin kuin suomalaisille enemmän semmoinen niin kuin auttaja, mutta sitten ulkomaille tulee tämä laulajan ura. Ja nyt tänä vuonna mä esiinnyn sitten tuolla Lähi-idässä, no on Egyptissä on keikkoja ja Dubaihin on menossa. Ja mä näen, että sieltä tulee semmoista, että he ymmärtää mun ääntä, koska mä mulla on hyvin korkeita lähteneen ääni. Joo. Ja siinä on tietynlainen. Mulla huomannut, että sulla on myös se vähän semmoinen tavallaan se sävel siinä sun laulussa myös, niin sulla on semmoista juurevuutta siihen kulttuuriin myös siinä sun. On. Ja mulla on paljon menneitä elämiä sieltä Lähi-idästä, että periaatteessa minun äänessä ei kuulu suomalaisuus. Sillä lailla, ja mä ymmärrän sen, mutta mä en ole katkeroitunut, koska mä olen semmoinen, että mä näen myös itselleni ja mulle näytetään, että mulle tulee vielä, tavallaan se mun rooli muuttuu sellaiseksi, että mä rupean niin kuin enemmän auttamaan laulamisen kautta. Joo. Että tavallaan kun mä laulan, niin, kuin, niin mä en laula sillä lailla niin kuin suomalaiskansalliset nämä shamanistiset. Mulla ei ole semmoista, vaan mun ääni on niin kuin sieltä idästä, Itä-Eurooppa, Lähi-Itä, sieltä akselilta. Okei, joo, mielenkiintoista. Joo. Kuuluuko mun ääni ihan hyvin sinne? Joku valitti. Kyllä kuuluu. Okay, no hyvä. Mm-hmm. Joo, joku valitteli kommenteissa vaan. Mutta joo, täällä tuli kivoja kommentteja, siellä on paljon kehutaan vauvaa ja että moikkaa tulee sieltä monelta. Ja sitten joku sanoi, että oi ihanuutta. Niin, kyllä. Välillä on ihanaa ja välillä on kamalaa. Että, mutta kaikki tehdään niin kuin sillä yritän tehdä jotenkin luovasti ja kepeästi, että tietenkin on temperamentti ja minähän olen puoliksi ukrainalainen, että minulla on sellainen ukrainalainen myös temperamentti, että minä osaan olla tulinen, mutta olen huomannut, että olen nyt ollut niin pitkään henkisellä tiellä, niin minusta on tullut vain lempeämpi koko ajan. Joo, vau. Että minulla ei ole sellaista vihaa enää oikeastaan mitään kohtaan, että mä näitä maailmankin tapahtumia katson sillä niin kuin aika rauhallisesti. Joo, se on itsellä vähän sama, että on käynyt läpi sitä semmoista samanlaista prosessia irtipäästämistä ja että ei niin kuin enää resonoi. Ja sitten, että eilen tuli ihme purkaus yöllä, tein semmoisen tietynlaisen rahan, no ei se mikään meditaatio ollut, mutta semmoinen niin kuin purkasin sen
harmituksen, että mikä niin kuin tökkii siinä rahassa. Niin. Että siellä on niin kuin se vanha maailma, mikä me ollaan otettu mukaan jotenkin siihen. Kyllä. Että mä eilen päästin siitä irti ja se on, joo, huomaa, että tässä niin kuin riisutaan kaikki turha pois. Kyllä, kaikki, se on totta. Ja mulla ei ole enää karmaa niin kuin rahankaan. Mulla oli aikaisemmin, mutta nyt mä ihan leikin. Raha on vain energiaa. Ja mä elän niin kuin siinä Nesarassa ja Kesarassa. Mä oon elänyt nyt semmoinen pari vuotta jo. Joo. Että aina kun mä kulutan jonkun summan, niin se palautuu mulle takaisin. Sitäkö se Nesara tarkoittaa? Sitä se tarkoittaa ja sitä, että me jaetaan myöskin sitä rahaa. Eli sitten kun mä saan rahaa näistä mun töistä, auttamistöistä, niin mä aina lahjoitan. Minulla on semmoisia ihmisiä, että mä lahjoitan ruokarahaa kuukausittain ja sitten mä aina siunaan sen. Niin sitten mulle taas lisääntyy kaikki mun siunaukset. Että tuossa eilen, olinko mä kolmelle eilen lähetin ruokarahaa. Joo. Okei. Okay. Niin se tuli saman verran aikana takaisin mulle. Joo, joo. Että mulla toimii se, koska mä tein tavallaan ne karmat niin kuin ennakkoon. Mullahan oli kovin vaihe 2011-2020. Että silloin mä niin kuin tein konkurssin, mä menetin rahaa, mulla oli avioero. Sitten oli tämmöinen yksi tyyppi, joka kiusasi minua, mutta sitten kun tämä korona alkoi, niin mulla alkoi hirmu hyvä aika. Okei, okay. Joo. Minulla oli sillä lailla, että ja sitten mä oon niin kuin korona-aikana pystynyt auttamaan sen takia niin paljon ihmisiä. No sullakin kaikkea tapahtunut. Mulla on hirveästi tapahtunut, mutta mä oon pystynyt pitämään niin kuin semmoisen viattomuuden ja lempöyden kuitenkin. Ihanaa. Joo, toi tärkeää. Joo, ja sitten just se varmaan musiikki kantaa myös. Kyllä, musiikki. Ja mä laulan kaikkia. Mä aina keksin kaikkia lennosta ja sitten mä samalla teen ruuat, mä siivoin ja mä oon vähän tämmönen ukrainalaisnainen. Sitten mä katson mun puhelinta, joku pyytää apua, sitten mä sovin niitten kanssa joku ajan ja sit mä jaan tätä rahaa, että se on mulle on niin kuin ei ole enää se rahaongelma, että mä pystyn jopa leikkimään vähän sen kanssa. Oliko se niin, että sä oot syntynyt Venäjällä, mutta sitten toi Ukraina, sun isä on ukrainalainen vai? Mun isä on Ukrainasta, hän on ukrainalainen lääkäri. Hän on ollut Suomessa lääkärinä 40 vuotta. Ja hän tapasi mun äidin Pietarissa. Ja mä oon syntynyt sitten Pietarissa siellä ja silloin 80-luvun alussa, niin siellä oli paljon Afrikasta tulleita Kuubasta tämmöisiä tummaihoisia lääkäriopiskelijoita ja meillä on valokuvia, että kaikki mun ensimmäiset leikkaavat tämmöisiä afrikkalaisten lapsia. Ja sitten mun kummitädiksi valittiin kenialainen tämmöinen lastenlääkäriopiskelija, josta myöhemmin tuli sitten lastenlääkäri Keniaan. Ja mä oon tavannut nyt vain kerran elämäni aikana. Että mun vanhemmat on hyvin ennakkoluulottomia. Okei, wow. No voi kuvitella, että on melkoinen energia. Yhteys tai semmoinen niin kuin energiaa varmaan riittänyt sille kulttuurillisesti. Ja sitten minua näin niin kuin vauvana, mun vanhemmat matkusti ympäri Itä-Eurooppaa. Mä olin kantokassissa. Mä olen 40 eri maassa mä olen matkustanut ja 5 niistä on asunut elämäni aikana, että mä olen nähnyt vaikka minkälaista kulttuuria. Wow. Sä oot tuonut meille kaikki ne energiat tänne Suomeen. Minä aina tuun
jos mä käyn Virossa, niin mä aina mukana niin tuon. tai missä mä käynkään, niin mä aina huomaan, niin tulee mun mukana. Joo. Mä voidaan olla täällä kaikki Suomessa vaan, niin sä voit tuoda meille niitä energioita. Joo, kyllä. Ja nyt minulla on tuota, mies on Egyptistä ja hän on myös tämmöinen selvänäköinen ja hän on hyvin fiksu, viisas sielu ja tuota, meillä on 5 mennyttä elämää yhdessä. Oho. Joo. Niin joo. Sitten me ollaan, viimeksi ollaan oltu yhdessä 1950-luvulla. Ai jaa. Millaista silloin oli? No tuota, mulle näytettiin se meidän haakuva sieltä 50-luvulta, niin se oli tämmöinen mustavalkoportretti, että me ollaan siellä Lähi-idässä oltu aviopari ja tämä tytär on meillä ollut silloinkin tyttärenä. Ai jaa. Onko hänen tämä on meillä vielä? Tämä on Bella Jasmina. Joo. Hieno nimi. Mutta silloin hänen nimensä oli vähän eri, se alkoi A:lla. Mutta joo, ja sitten kaukaisin elämä meillä on 7000 vuoden takaa, kun me rakensimme näitä pyramideja, me ollaan oltu orina siellä, vähän niin kuin työmiehinä. Joo. Ja minä olen Finkki häntä rakastanut ja mä olin tippuin semmoiseen kuoppaan, niin hän pelasti minut sieltä poikkeen. Wow. Joo, eilen tuotiin mulle tosi voimakkaasti tota yöllä tota orja-juttua, että ei oikein sano videolla kovaa, että me ei olla mitään orjia. Sepä, joo. Että tässä tullaan nyt just näiden niin kuin, traumojen äärelle ihan voimakkaasti, ainakin itsellä tuodaan tosi voimakkaasti sellaista, että nyt täytyy olla aito ja kohdata ne tunteet, mitä siellä on. Kyllä. Kyllä, joo, ja sitten niin kuin, joo, mä aloitin tavallaan sen suurimman henkisen kasvun silloin 20-vuotiaana, että mä oon tehnyt jo yli 20 vuotta, koska mä oon nyt jo 42, että mä oon aika pitkään tehnyt, että mä en ole sillä lailla vasta-alkaja, että tässä ajassa myös on se, että on niin kuin eri, me ollaan niin eri tasoilla. Toisiin me nähden, että joillekin nämä on aivan hebreä nämä henkiset jutut ja joillekin on hyvinkin tuttuja ja sitten, tuota, sitten on siitä väliltä on kaikenlaista, että ja osa jääkin sinne 3D:hen. Kyllä, eikä niitä pidä repiä sieltä väkisin, vaan se on just vaikeaa ehkä kaikille, tai joillekin voi olla vaikeaa niin kuin pitää kontrolli siitä omasta sisäisestä, kun helposti aletaan niin kuin muillekin keksi kaikkea, että hei, teidänkin pitää tulla tänne, missä mä oon. Kaikilla on oma aikaa se, että milloin käy läpi mitäkin. Se on totta, että ei voi tuputtaa eikä ei voi nopeuttaa. Että minä en ole niin kuin, tämä on sellainen elämäntapa, että tämä ei ole vaan niin kuin työ mulle. Musiikin kanssa on sama, että musiikki on sellainen niin kuin elämäntapa, että on pakko laulaa. Jos en laula, niin mulle tulee ihan kurkkukipeäksi. Joo. Mulla rupeaa täällä, niin kun mulla on ihan semmoinen fyysinen, niin kun biologinen tarve saada käyttää lauluääntä, tanssia, tehdä näitä henkisiä juttuja, että ne on semmoisia sisäsyntyisiä. Että vaikka mulla ei olisi niissä mitään töitä, niin mä silti tekisin niitä. Joo, no tuo on voimakkaasti juuri se, mitä eilen kävin läpi, että mulla oli, mä oon ottanut mukaan liian, niin kuin just puhuit tuosta taiteilijatyypistä, että on niin kuin aika paljon eri rautoja tulessa. Niin, oli paljon semmoisia rautoja itsellä, mitkä niin kuin tökkii sit sitä kaikkea muuta tekemistä ja sitä luovuutta on niin kuin vienyt energiaa siltä, niin mä eilen... Joo. Päätin päästä irti semmoisista yrittämisistä ja niin kuin, että sana yrittäjä ja se semmoinen suorittaminen, niin se on niin vanhaa energiaa kyllä. On joo, että minäkin elän hyvin niin kuin yksinkertaisesti ja nyt tässä alkuvuonna mä oon niin kuin laittanut pois vanhoja vaatteita. Mitä vähemmän tavaraa, niin sen ihanampi. Ja
Ja sitten kun mä matkustankin, nyt kun mä lähden Egyptiin, niin minulla on yleensä vaan ihan pieni matkalaukku. Mä hyvin yksinkertaisesti elän. Ja siinä lailla näen, että suurin osa ihmisten maailman asioista on aika turhia. Niin on, joo. Et me luodaan kyllä aika paljon sillä meidän omalla luovalla energialla kaikkea turhaa just myös. Joo, semmoisia pakkoja niin kuin itselle, että jos niistä voisi päästä pois, niin se olisi tosi hyvä. Saisitko ottaa jotain esimerkkiä, mikä olisi semmoinen asia? No, onko sulla mikä sua vaivaa nyt eniten? Mikä sua niin joku pakko. Niin. No siis nyt tuo eilinen raha, mutta mä luulen, että ihan joku semmoinen, miten sä sanois? Siis mä luulen, että ylipäätään se ajatus, että pitäisi niinku tehdä jotain sen eteen, että joku asia tuodaan sulle. Tämä on hyvin suomalainen ajattelu, koska Suomessa identiteetti rakentuu sen mukaan, miten paljon sä teet töitä. Ja sitten jos sä menet muihin maihin vaikka ja ihmiset tutustuu suhun, niin siellä monissakaan maissa ei yleensä edes kysytä, mitä sä teet työksessä. Vaan, eli se työ ei määritä ihmistä niin paljon niin kuin täällä. Eli se on myös sellainen kulttuurisidonnainen juttu, mitä sä kannat niin kuin mukana. Että sun täytyy tavallaan niin kuin eriyttää, pyydät, että sut eriytetään pois tästä hankaluudesta, koska se rajoittaa sua. Niin, että mäkin olen pyytänyt, että mä saan elää niin kuin vapaasti, että mä en ole sidottuna minkään kulttuurin ehtoihin enkä odotuksiin liikaa, koska ne rajoittavat. Että sä voit ihan pyytää, että sä saat olla tämmöinen niin kuin vapaa sielu ja sä voit itse määritellä, mikä sulle riittää. Joo, toi on hyvä. Mä pitää vähän aikaa miettiä tuota olla. Minä vähän autan sinua siinä. mutta esimerkiksi kun olen Egyptissä, niin siellä on taas omat kulttuurin niin kuin hyveet, joita ihmiset yrittävät siellä täyttää. Että joka maassa on niin kuin omat ongelmansa ja omat odotuksensa ja ne on semmoisia loputtomia. Joo. Vähän niin kuin ansoja, että sinä et pääsisi nauttimaan sinun elämästäsi. Joo, toi on tosi hyvin sanottu ja mä just eilen näin sen semmosena, just että sitä meidän omaa energiaa on käytetty luomaan tää matriisi myös. Kyllä on ja nyt me olemme irrottautumassa, kun tää vuosi vaihtui, niin mä huomasin, että tää on ihan mahtava vuosi, koska nyt me saamme viimeisetkin ne rippeet pois. Me alamme niinku vapautua. Ja samaan aikaan meillä on yhteiskunnassa hyvinkin semmoinen kontrolloiva suunnitelma niin kuin jatkaa sitä kontrollia, mutta hyvät uutiset on se, että se ei onnistu. Joo, se on ja se on varmaan just nyt niin kuin vähän kärsitään monet sen takia niin kuin just turhaa, että me ollaan itse siellä jalka siellä väärällä puolella, että meidän täytyisi vielä itse repiä itsemme pois sieltä, kun se valta on, se on jo niin kuin luhistunut, mutta ne on niin jäämistöä siitä, että meillä on semmoisia just noita Suomen kulttuurin tämmöisiä ajatusmalleja, mitkä pitää myös meidän itse purkaa. Mutta niitä on kaikissa kulttuureissa, että Ukrainassa on, Venäjällä on omat, joka maassa on niin kuin omat hankaluutensa ja propagandansa, että minun mielestä on niin kuin tärkeämpää selvittää niin kuin itselleen, että mikä sinun tehtävä täällä on, mikä sun sielun tehtävä on. No, esimerkiksi minun sielun tehtävä on auttaa ihmisiä ja laulaa.
minulla on kaksi sielun tehtävää ja minä yritän niitä molempia tehdä hyvin kiivaasti. Kiivaasti ja välillä rauhallisesti ja välillä vähän nopeammin. Ja sitten tuota, että se pitää niinku selvittää ja sitten myös tämä, että mistä sinä olet tullut tänne. Että mikä on sinun alkuperä ja, tuota, ja sitten sen elämä, tämän elämän puitteissa, että saisit tehtyä kaiken sen, mikä kuuluu sun sielun suunnitelmaan. Että kaikki muu on turhaa. Kyllä, joo. Onko sulla tuoda joku semmoinen, no tämä on vähän hassu kysymys, mutta onko sulla tuoda joku semmoinen oma lempi tämmöinen niin kuin arkkityyppi, mikä sulle on tuotu edellisistä elämistä? Kyllä, minä olen tämmöinen parantajanainen ja sitten minä olen ollut artisti eli laulajana, minä olin Kreikassa 500 vuotta sitten. Ootapas, mä etin ton tutin. Ootapas vähän. Nyt on vähän hankala. Mulla on poika täällä, minä piti katsoa tämän perään, mutta se itki vaan tuolla sen pojan kanssa. Mulla vanhin poika on 18. Okay. Mulla on iso ikäero lapsille. Mutta mä olin 500 vuotta sitten, mä olin Kreikassa hyvin tunnettu oopperalaulaja. Ja tämmöinen ihailtu, ja minulla on semmoista, että mä tykkään kauniista asioista, mä tykkään musiikista edelleen ja tykkään esiintyä. Ja sitten toisaalta on tämmöisiä käsityöläiselämiä, missä on ollut hyvin pienellä rahalla. Ihan tuota kadullakin on elänyt ja on itse tehnyt katovaatteita ja myynyt niitä ja koruja. Että, ja sitten taas enkelimaailmojen tasolla niin tulee semmoinen rakkaus, että me on hyvin rakkaudellinen, että mun tehtävä on niin kuin jakaa lempeyttä ja rakkautta ja sen takia monet ihastuu sitten meikäläiseen myös, koska me ollaan niin paljon sitä annettavaa. Jotkut on kateellisia, mutta ihan turhan takia, koska me ollaan ollut myös kovat testit, että mulla oli se 10 vuotta ennen koronaa, niin oli hyvin kova tämä henkiparantajan testi. Joo, just ihmiset ei pysty. Se on niin kuin sä oot ainoa, joka sen on nähnyt. Se oli kyllä hyvin kova, että moni ei olisi selvinnyt. Mutta tuota, minua rakastetaan niin paljon henkimamman tasolla. Ja mulla on niin paljon auttajia, että sen takia mä selvisin. Mutta se arkkityyppi on semmoinen rakkaudellinen, lempeä, muodokas nainen. Joka hoitaa lapset, laulaa ja sitten hän auttaa ihmisiä. Tämä on minun arkkityyppi. Sulla on paljon rakkautta siellä kehossa ja sitten mä huomaan itse sinusta sen, että sulla on semmoinen, mä huomaan niin kuin nykypäivänä tosi voimakkaasti mun oman sisäisen lapsen avulla sen, että mä kohtaan niissä aikuisissa sen pienen lapsen. Ja sussa se on läsnä tosi voimakkaasti. Mä huomaan sen. Mä myös olen miettinyt sitä, että ehkä jonain päivänä meidän sisäiset lapset tekee jotain taidetta yhdessä. Me voitaisiin esiintyä. Minä olen miettinyt samaa, että me voitaisiin jonkaan esiintyä yhdessä. Että sä voit lähteä sinne Egyptiin mua säästämään, jos sä haluat. Voi mä lähteä joskus. Joo, sä voit asua meillä. Meillä on siellä iso talo. Otapas mä etin päälle. Mä näin sen lenssi yhdessä vaiheessa sinne. Okei, minä tulen kohta. Otetaan hetkonen. Otetaan pieni tauko. Mä hakee kahvia. Pieni tauko. No niin, moi. Joo. Joo, otetaan tämmönen ihan pikkunen tauko tässä. Mä itsekin keitin kahvia tossa, mutta mä en kerennyt missään vaiheessa ottaa sitä, kun tässä on niin korkeat energiat ollut nyt Anitan kanssa, että en valita, mutta voin sanoa, että ei ole kyllä näin korkeita energioita ennen ollut livessä. Ja kiitos, kun tekin olette siellä paikalla. Sekin tuo tänne tosi paljon mahdotusta tähän meidän niin kuin liveen aina, kun meillä on niin ihana porukka täällä kasassa. Mutta joo, semmoinen 2-3 minuuttia. Mä käyn hakemaan kahvia. Anita tuossa vähän rauhoittelee lasta ja tutit suuhun ja sitten jatketaan.
No niin, tervetuloa takaisin kaikille. Ootapas, mä oon laittanut sut mutelle pieni hetki. Nytten kuulu, nyt pitäisi kuulua. Joo, nyt minä sain nukutettua tuon vauvelon, niin mä voin sitten rauhassa jatkaa tässä näin. Toi niin ihanaa energiaa kyllä tähän liveeseen lapsiin. Voi vitsi. Kiitos. Niin onhan. Kiitos hänellekin. Kiitos. Joo, se on ollut. Mä oon kyllä niin kiitollinen hänestä. Hän on mua auttanut myöskin kasvamaan ja viemään mua eteenpäin. Että se oli niin kuin taivaan lahja. Täältä tuli hyvä kommentti, että voiko Anita auttaa näissä asioissa niin, että tietäisi alkuperänsä ja elämäntehtävänsä? Joo. Mikä on hänen nimensä? Kuka on kysynyt? Mikä on nimi? Aune. Aune. Aha. Joo, mä näen hänet tässä. Hän on vähän nyt niin kuin pysähtyneessä tilassa. Hän on vähän niin kuin, in English, she is stuck. Hänen ympärillä on sellainen niin kuin köntsä. Mä otan sitä vähän pois. Ja mä katson, tuolta päästä yleensä lähtee se valon putkilla tai sydämestä, ja mä lähden katsomaan sinne, miten kauas se menee. Kaikilla planeetoillahan ei ole nimiä, koska ne on kaikki niin kuin ihmisten keksimiä. Eli mä en saa välttämättä nimeä, mutta mä näen, että hänen planeetan alkuperä on hyvä. Eli tavallaan hänen sielunsa on puhdas. Sieluhan voi olla niin kuin, valon puolella ristiriitainen, tai sitten voi olla, ehkä 1% väestöstä on tämmöinen niin kuin pimeyden ongelma, mutta hänen sielu on valon puolella. Hän on hyvin hyvä ihminen. Hän ei ole ihan kaikkinensa löytänyt vielä sielunsa tehtävää. Se tuodaan hänelle tämän vuoden aikana. Se vastaus, mitä hän on etsinyt hyvin monta vuotta, hän löytää sen tämän vuoden aikana. Ja hänen sen kotiplaneetan, mulle tulee tähän sana Pleiadi, että yksi kotiplaneetoista on Pleiadi. Toinen on Sirius. Sitä kolmatta mä saan niin kuin M-llä alkavaksi ja vähän niin kuin Merkurius, ehkä Merkurius. Ja sitten mä näen tämmöisen, että se ihan se alkulähdeplaneetta, niin se on tämmöistä puhdasta valoa. Se on hyvin pieni paikka, eli hänenlaisien sieluja ei ole paljon täällä maan päällä, eli usein hän voi kokea olonsa aika yksinäiseksi. Tämmöistä näen nytten. Kiitos. Onko se sulle ok, jos otetaan, täällä oli pari muutenkin kolme. Joo, se voi. Joo, mulla on ihan helppo, koska mulla on kanavat auki. No, tää on tämmönen välikevennys. Joo. Otetaan nämä 333 ja 777 energiat vaikka vähän tänne. On tosi hyvä. Se on tosi hyvä. 777 on niin kuin, se on pyhä luku, se on henkisyyden luku. Se on hänelle viesti, että hän on loppuun saattelemassa karman ajanjaksoa. 333 tarkoittaa mestarilukua, eli hän on hyvin lähellä sitä breakthroughta, eli lopullista niin kuin, hänen työ alkaa olla niin kuin tehty. Eli 333 mestariluku, 777 on niin kuin henkisyyden mestariluku, mutta siihen sisältyy myös karman suoritus. Että joku vielä pieni tatsi tai joku käänne on hänellä, joku hankaluus vielä keväällä, mutta sitten hän on vapaa niin kuin karmasta tai tämmöisestä vaikeasta ajanjaksosta. Mä näen, että hän niin kuin on poukkoillut tässä ylös alas joitakin vuosia, että nyt se poukkoilu alkaa helpottamaan ja alat rauhoittumaan. Tämmöiset sanat tulee. Täältä tuli aikaisemmin paljon kommentteja, mutta täällä on yksi tämmöinen, mikä mä haluan tuoda esille, että
Heli Rosenberg sanoi, että kuinka jaksattu on kaiken siunausta ja kaikkea hyvää sulle ja perheellesi? Mä jaksan sen takia, koska mä oon semmoinen näkijä ja kokija ja henkinen ihminen, että mua käydään lataamassa joka päivä. Mulla on suora yhteys, mulla käy täällä valtavasti hengenmaailman olentoja, jotka tuovat mulle lisävoimia. Kun mä menen makuasentoon, kun mä käyn pitkäkseni, niin mä aina saan sitten päivän loputtua semmoisen latauksen universumista. Sen lisäksi mulla on muutama semmoinen niin kuin henkinen ihminen, jotka niin kuin suojelee minua. Toinen on mun Ukraina-ukki, joka on vielä elossa. Hän on parantaja, hän lähettää mulle joka päivä energiaa. Ja toinen on tämmöinen sheikki, joka asuu Egyptissä. Niin hän, jos joku minua kiusaa tai minun energiat ei ole puhtaat, niin hän puhdistaa minut päivittäin. Niin minulla on tämmöisiä ystäviä, että minä laitan vaan viestin, niin minä saan sitten apua. Toi on tosi tärkeää, että on just tommosia ripoteltuna tuonne niitä. Meilläkin on oltava niitä tukihenkilöitä tavallaan, kun me tehdään sitä, mitä me tehdään. Joo, ja mun tehtävä on hyvin laaja. Mulle on annettu niinku keskimääräistä enemmän energiaa kuin semmoiselle perusihmiselle. Että se mun täytyy sanoa, että se näkee mun tukastakin. Mä käyn täällä kampaamossa, niin mulle sanotaan, että tässä on 3 ihmisen tukka. Että mulla on valtavat voimat. En ole ihan perustanttara. Toi on tosi mielenkiintoinen pointti. Tuolta tulikin kommentti, että Anitalla on kauniit hiukset. Mulla on hirveästi tukkaa ja se tulee niiltä tatareilta. Mun ukki on tatari. Mutta sitten mun Ukrainan mummo oli ihan täys juutalainen. Eli minä olen niin kuin 1/4 juutalainen, 1/4 tataari ja 2/4 savolainen. Ja tämä on semmoinen yhdistelmä, että suurin osa jää kakkoseksi. Ainakin hiusten määrässä, koska nämä juutalaiset ei ole pahoja ihmisiä mun suku. Sitten mä tein tämmöistä sukututkimusta, niin minulla on ihan Hollywoodissa on. Tämä Angelina Jolie on minun sukulainen. Minulla on lähtenyt niin kuin Ukraina-juutalaiset sinne Hollywoodin näyttelemään. Ja sitten osa lähti Israeliin ja muutama on vielä elossa. Suurin osa kuoli holokoostissa. Eli minun suku on holokoostin, niiden selviytyjen jälkeläinen, niin semmoisella on paljon energiaa. Joo, toi on mielenkiintoista ja sitten pakko vähän itsestäkin puhua, että mullahan on tosi paksu tukka myös, että olin joskus Sivassa töissä, kesätöissä joskus 10 vuotta sitten ja siellä oli pikku tyttö ja tuli kesällä kysymään, että jos mä voisin auttaa, kun ne ei yletä sinne jätski-altaalle, että, niin mä kävin auttamassa ja sitten antaa ne jätskit niille ja sitten kun ne tuli siihen kassalle, niin mulla oli semmoiset kiharat hiukset, niin tyttö katsoi mun sinisin silmiin ja sanoi, että mikä toi hattu on? Ihan, joo. Mä olin ihan ihmeessä, että mikä hattu? Se on mun tukka. Kyllä. Mulla on sama, että ihmiset luulee, että mulla on perukki päässä. Mutta se johtuu näistä mun sukujuurista. Toki mulla on ollut välillä hiusten pidennyksiä, mikä on tietysti joidenkin mielestä ihan hassua, minkä takia täytyy laittaa semmoinen. Mutta kun minä olen tämmöinen, minä tykkään kaikista kauniista asioista, niin... Mutta minun suvun historia on hyvin vaikea, eli meitä on tapettu tuosta vaan. Ja joko me ollaan minkäkin syyn takia, joko me ollaan oltu vääräuskoisia tai me ollaan oltu väärä rotua. Eli tavallaan me ollaan hyvin, minä niin kuin kannan siinä geeniperimässäni semmoista valtavaa selviytyjän DNAta. Ja mä aina puhun tästä 3. silmästä, että se on hirmu tärkeä, koska minun juutalainen
perhe selvisi, he selvisivät kolmannen silmän ansiosta. Eli mun Ukrainan mummo vanhemmat oli selvännäköisiä ja he näki, että heitä tullaan hakemaan Hitlerin keskitysleirille. Ja siihen aikaan Ukrainastakin haettiin niin kuin kotoa. Ja he aisti sen pari viikkoa ennen ja he pakkas kimpsut ja kampsut ja he lähti pakoon Uralin vuorille ja he piileskeli siellä. He ei koskaan joutunut keskitysleirille ja sitten kun vaara oli ohi, he palasivat takaisin. Ja he olivat hyvin nokkelia, että jos joku sanoo minulle, että kolmatta silmää ei ole ja nämä ovat höpöjuttuja, niin minä sanon, että kyllä on, että sen ansiosta voi jopa henki pelastua. Joo, toi on hyvä. Että kaikki nämä korona-ajat ja muut, nämä heti näin, että tämä on vähän samanlainen aika kuin holokausti-aika, mutta erilainen. Että semmoinen, joka aistii ja näkee ja ymmärtää ja osaa elää intuitiivisesti, niin se selviää tästä ajasta oikein hyvin. Joo, toi on hyvä pointti. Mä itse vähän puhunut tuota samaa, että tää, vaikka se on aika isosti sanottu, niin tietysti mielestä on paljon pahempi kuin se 20 on. Sen takia, koska tämä tapahtuu hiljaa ja hitaasti. Se kyllä, kyllä. Ja sitten on toki surullista, mitä nyt tapahtuu Israelissa ja Palestiinassa, että minähän kävin sitten etsimässä näitä mun. Mä löysin sukuani Jerusalemista, ihan muutaman löysin ja sillä reissulla mä näin sen apartheidin, miten palestiinalaisia kohdellaan ja se on väärin. Ja suurin osa juutalaisista ei sitä hyväksy. Että tämä Netanyahu, mikä on siellä presidenttinä, niin hän on aivan verrattavissa Hitleriin. Ja hänen tämä politiikka on väärää ja sitä ei tavallinen kansa myöskään hyväksy. Joo. Mä näen myös, että tässä tuodaan nyt tosi voimakkaasti niitä meidän suomalaisia juuri ja sen takia juuri, että me nyt alettaisiin niin kuin asettaa niitä rajoja sinne ulkomaailmaan. Nyt alkaa olla viimeiset hetket. On hyvin tärkeä. Suomalaiset on saanut... No, anteeksi, mä puhun päälle. Mä olen liian innostunut. No, kuitenkin niin kuin, ja, suomalaiset on pysymään tämmöisenä neutraaleina ja ei ole ollut sotia viimeisen 100 vuoden aikana. Ja näkisin, että ei tulekaan, mutta tässä on ollut semmoisia vaaramomentteja, joita sitten on niin kuin neutralisoitu. Minä en niin kuin Venäjää pelkää. Mä pelkään enemmän Amerikkaa. Mä näkisin, että aina kun täällä puhutaan sodasta, niin se on enemmän tämmöistä niin kuin rahan vaihtoa, että silloin lähetetään rahaa jonnekin Amerikkaan tai jonnekin, että tämmöistä rahanpesua ja yritetään niin kuin saada se raha pois kansalaisilta ja sille rikkaammalle eliitille. Ja Suomessa on taantuma nyt, mutta minä olen myös kiitollinen näistä ongelmista, mitä nyt on ollut tässä 3 vuoden ajan, koska olen huomannut, että täällä on nyt lisääntynyt semmoinen avunanto ja ihmiset ovat kohteliaampia, koska meillä on hätä, niin me yhdistymme enemmän siinä hädän keskellä, niin sitä mä oon tykännyt katsella. Joo, mä oon huomannut saman. Mä olin bussissa yksi yö, menin 24/7 Alepaa ostoksiin joskus yöllä, ja sitten siinä bussikuski, mä olin ainoa bussissa, ja se pysähtyi, kun asfaltilla, tai siinä tiellä tuli hirveä kivi, mikä kolahti sinne pohjaan, ja sitten se pysähti pysäkille bussin kanssa, ja mä olin ainoa, joka siellä istui takana, ja se tuli sieltä kopista ja huusi mulle, että eikö sulle sattunut mitään, että siinä oli joku kivi tiellä. Mulla tuli niin turvallinen olo siinä, että mä olin kiitos, että mulla on kaikki ihan hyvin, ei mitään hätää. Että... Nyt minä olen vielä. Kyllä, siellä on niin töykeitä ihmisiä yleensä ollut. Mutta nyt mä oon niin kuin nähnyt myös suomalaisissa semmoisen rakkaudellisuuden, mitä mä en ole aiemmin nähnyt, ja se on todella koskettavaa. Että, just, että joku kysyy, ootko sä ok, kun
aiemmin oli ehkä, että kukaan ei olisi sanonut mitään sulle. Täältä tuli hauska kommentti. Hoitaville korkeavärähteisille live-konserteille olisi kyllä tilausta myös täällä. Molemmat taiteilijat. Kyllä. No ruvetaan järjestämään. Mä oon ihan tosissani. Joo. Kyllä mä just eilen tein semmoisen energiatyön, että mulla on ollut ihan lukossa toi oma taiteellisuus nyt pitkän aikaa ja musiikki sen takia, että mä oon keskittynyt vähän niin kuin vääriin asioihin. Joo. Kyllä me ruvetaan tekemään. Sinä tuut Egyptiin ja meillä on siellä niin ihana rakkaudellinen perhe. Sä oot ihan turvassa siellä meidän luona. Ja minä olen tämmöinen, että mä puhun tahallani näistä minun sukujuurista, koska minun tehtävä on yhdistää ihmisiä uskonnosta tai kulttuurista niin kuin riippumattomista syistä. Minä ihan tahallani haluan yhdistää muslimit, juutalaiset, kristityt, kaikki. Ja sen takia mä puhun näistä minun taustoista. Että nyt mä oon sanonut mun miehellekin, että minulla on muslimiverta. Tatarithan oli muslimeja. Ja sitten minulla on ortodoksia suvussa ja sitten on juutalaisia kristittyjä, että mä en voi oikein ottaa kenenkään puolta, että mä oon teidän kaikkien puolella. Että kaikki ollaan niin kuin samaa perhettä ja meidän täytyy auttaa toisiamme täällä tai Egyptissä tai missä vaan. Joo. Mullakin, mä oon huomannut, että mullakin on joku semmoinen, että mua on niin kuin koulittu ihan siitä asti, kun en ole ollut tietoinen näistä asioista tai mistään, koska mulla niin on tuotu semmoisia fyysisiä vaaratilanteita tuolla Suomen baarielämissä joskus aikanaan, kun on käynyt, niin siellä on tullut ihmisiä, niin kuin isokokoisia miehiä, siis ihan hemmetin. Mä oon niin pieni itse, mä oon jo 170 senttiä poikkeliin, niin sitten on tullut semmoisia niin kuin 2-metrisiä. Ja mä en tiedä minkä takia, mutta on niin kuin ollut tavallaan semmoisia, että on saanut sen kokemuksen, vaikka en olisi ollut tietoinen silloin, että on ollut jonkunlainen semmoinen, että mä oon pystynyt kantaa sitä energiaa sillä tavalla, että mä en ole antanut mitään aihetta sille vihalle, vaikka se niin toinen on yrittänyt saada sen minusta. Kyllä. Mutta se on jännä, että ei ole mitään semmoista pintaa, mihin joku voisi hyökkää. Kyllä. Minulla on kans, että minä loukkaannun kyllä herkästi. Mun täytyy se myöntää. Minä olen yliherkkä, mutta minä olen huomannut, että lempeydellä pääsee kaikista pisimmälle. Ja minullakin oli semmoinen kerran semmoinen laulukonsertti, missä minä lauloin näitä portugalilaisia faadoja. Minä olen niitäkin paljon esittänyt. Ja se oli täällä Tampereella ja siinä eturivissä oli semmoinen mies, joka hän kiroili koko mun konsertin ajan hyvin suureen ääneen. Ja välitauolla hän häiritsi niin kuin muita. Okei. Ja sitten siinä oli se tauko, niin minä menin antamaan hänelle halin. Ja mä sanoin, että oliko noin hieno konsertti, että se on pitää koko ajan kiroilla. Niin hän sanoi, että kyllä on. Ja sitten mä sanoin, että voitaisiko sopia niin, että tuon seuraavan puoliskon, kun alkaa tuo seuraava puolisko, niin oltaisiin vähän rauhallisemmin. Että minä huomaan sinut, minä annan sinua rakkautta, mutta voisit olla rauhassa sen toisen puoliskon, niin ei tulisi kenellekään sellaista ärsytystä. Ja sitten se meni niin. Ja mä loppuillan jopa otin muutaman lasillisen viiniä hänen kanssaan ja kaikki ok. Sitten mä muistan, että 20-vuotiaana mulla oli poikaystävä Jamaikalta. Se oli tämmöinen bodybuilder, just tämmöinen isokokoinen mies, mistä sä. Hän oli ihan siis ammattikehorakentaja, sillä oli hirmu kaunis kroppa. No, mä olin sitten ollut sen kanssa 4 kuukautta ja sitten vasta selvisi, että hän oli myös huumediileri. Ja hän diilasi kokainia ja sitten mä tajusin, että mun on pakko päästä pois. Minun ei käynyt kuinkaan. Ja mä kehuin häntä se viimeisen kerran, kun mä näin hänet, mä kehuin ja hyvin sillä lempeästi niin kuin lopetin sen suhteen. Ja sitten tämä huumediileri alkoi itkemään. Hän sanoi, että
että mä olin kuulemma ollut ainut aito ihminen hänen elämässään, että hän ei haluaisi musta luopua. Mä olen sitä hihitellyt niin kuin myöhemmin. Että mä olen ollut myös niin oudoissa tilanteissa ja mulla on vasta myöhemmin selvinnyt, minkälaisia ne ihmiset oikeasti on ollut. Mutta minä olen tätä sillä huumorilla ja rakkaudellisella ja suhtautumisella, niin pääsee pitkälle. Joo, se on ihan totta. Ja mä vaan ihan lyhyesti tässä, mä en mielellään puhu itse paljon, mutta mä vähän jaan. Mä itse olin kerran semmoisessa vaaratilanteessa, missä mä kävin pizzaa tilaa baarireissun jälkeen. Ja sitten mä tapasin vanhan matematiikan tukiopettajan. Ja mä juttelin sen kanssa, mutta sillä oli joku seuralainen, joku mun ikäinen nuorempi kaveri. Ja se tuli hirveän kateelliseksi tai mustasukkaiseksi, kun me juteltiin sen kanssa niin kuin vanhoja. Niin se tuli, siihen kun mä istuin, niin se tuli ottaa mua tästä kiinni ja sitten niin kuin kaatoi mut sinne maahan. Ja mä katsoin sitä suoraan silmiin koko ajan, nauroin sille päin naamaa ja sanoin sille, että mennäänkö tuonne ulos juttelemaan. Ja kun mä mentiin sinne ulos, niin se oli ihan niin kuin vihana, että se oli jo valmis lyömään mua. Niin sitten kun mä päästiin siihen pihalle, niin mä kysyin siltä, että mikä sun horoskooppi on? Sitten sanoin, että nyt tuli ihan ihmeessä, että mä oon leijona. Mä sanoin, no mikä sun horoskooppi on? Mä oon oinas. Ei oo totta, mun veli on oinas. Kavereita. Joo. Semmoinen. Sitten meistä tuli kavereita. Niin, joo, mutta toi on ihan ihmeellistä. Kyllä. Sehän olisi voinut mennä vaikka mihin eri suuntaan. Kyllä. Ja sitten niin kuin suurin osa kaipaa vaan niin kuin rakkautta ja hyväksyntää tässä maailmassa, että tämä maailma on hyvin yksinkertainen. Että joku haukkuu tuolla netissä, vaikka minua haukuttiin viime viikon loppuna. Ja sitten me painaudutaan sinne niin kuin ihan sinne taustoihin, että minkä takia tämmöistä tapahtuu, niin siinä voi olla kateus, siinä voi olla vihaa, siinä voi olla jotain muutakin. Ja kun me paneudutaan niihin alkuperäisiin tunteisiin, niin sitten meille tulee se ymmärrys ja se empatia, että toisaalta emme voi olla niin kuin kateellisia toisillemme tai kilpaillakaan tai hakatakaan toisiamme, koska me ollaan niin erilaisia toisiimme nähden, että joku osaa jotain, sä osaat soittaa selloa, minä en osaa soittaa mitään instrumenttia. Mä oon lahjakas, mutta mä oon ollut hyvin laiska. Että mä en ole niin kuin jaksanut opetella instrumenttia soittamaan, mutta mä oon aina halunnut laulaa ja sitten joku osaa jotain muuta, että se on turha niin kuin siihen kuluttaa aikaa, että keskittyisi omaan sieluun, käyttää kaiken sen energian oman niin kuin tien ja oman elämän parantamiseen, että miettii, että millä mä oon vihainen, millä mä oon kateellinen ja sitten käännät se niin kuin omaksi voitokseksi. Kyllä. Joo, mutta mutta pikkasen näitä kommentteja täällä. Täällä oli porukalla tämmöisiä pieniä avunpyyntöjä. Joo. Että Elina laittaa, että voiko myös pikaisesti vähän elämäntehtävä asiaa katsoa? Hänestä välittyy hyvin herkkä ja kaunis sielunen ihminen. Hänellä on tämmöisiä enkelimäisiä energioita siinä, että hänen tehtävä on niin kuin auttaa muita, mutta myöskin nyt ennen kaikkea auttamaan itseään, että hän on ollut ehkä hukassa tai helposti niin kuin toisten elämien kautta, niin kuin toisten ihmisten elämien kautta niin kuin peilaa itseään, että hänen täytyy nyt olla itsekkäämpi ja ruveta viemään asioita eteenpäin, mitkä ovat hänelle tärkeitä. Sinä löydät kyllä sen oman tiesi, se on ihan tässä hollilla. Tähän tulee myös sana satumaailma. Hänellä on jonkinlaisia luovia kykyjä, en tiedä tämmöistä näin. Mutta mulle ei niin kuin, tässä pikasti katsottuna ei näytetä niin kuin sitä sielun tehtävää sille, vaan tulee sanat, että se on kombinaatio erilaisia juttuja, erilaisia elementtejä, mutta tähän tulee tavallaan se tie hänen eteensä, että hyvin pian hän sen löytää, että hänen pitää vaan pysähtyä ja olla niin kuin hyvä itselleen, että siellä on ehkä jotain jarruttavia tekijöitä tai ihmisiä, jotka on häntä niin kuin estellyt, niin otetaan niitä pois.
me naiset yleensä olemme liian kilttejä, me liikaa kulutetaan aikaa ihmissuhdekriisejä miettien, mitä se mies teki tai sanoi. Onko tuo oikea? Mitä tuo mun ystävä, puhuuko semmoista pahaa? Ja näihin ihmissuhdejuttuihin menee liikaa aikaa. Joo, toi on totta. Et liikaa niin kun me ollaan kiinni siinä draamassa ja vähän itsekin ollaan niin kun riippuvaisia siitä. Kyllä. Että se on niin kuin kauniissa ja rohkeissa, että mitä Rich sanoo, mitä Brooke teki seuraavaksi. Että se on niin kuin loputonta. Niinpä. Sitten täällä on Terolla tosi hyvä kans, että näkisitkö Anita, mikä voisi jarruttaa etenemistä henkisellä polulla? Mm-hmm. Hänellä on menneistä, hänelle tulee ihan muuri hänen eteen. Hän on itse varmaan tämän aistinutkin. Se tulee sukulinjojen, hänen suvussa on tietynlainen ajattelu tai käsitteistö, joka siellä vaikuttaa energian tasolla liian voimakkaasti edelleen. Tämä pitää energeettisesti poistaa. Hänen täytyy niin kuin erittää itsensä tästä sukunsa miesten taakoista, tunnetaakoista. Ja antaa itsensä olla, mitä hän oikeasti on. Että hän voi itkeä, hän voi tunteita ilmaista, että hänen taakse tulee 3 miehen hahmot. Ja heillä on myös muurit tässä sydämen edessä. Eli se sydänsakra, mä vähän avaan sieltä hänen sydänsakraa, että hän tekisi eri lailla kuin nämä hänen suvun miehet. Että hän ilmaisisi enemmän tunteitaan ja sitten olisi siinä omasta totuudesta, niin sitten se lähtee aukenemaan se kehitys. Alkoi tuntua täällä asti. Minä sinuakin autan. Minäpä vähän sinuakin autan siitä. Joo, kiitos. Mä valokielellä vähän laulan, jos ei haittaa. Ei haittaa. Ja sieltä tulee kyynele, että minua alkaa vähän itkettämään teidän puolesta. En tiedä miksi, mutta se on monella miehellä tässä maassa. Se isät ei ole halunnut, ei ole puhuttu tunteista. Miehen pitää olla liian kova. Joo. Se ei ole hyvä. Miehen pitää olla tunteva. Sitten hän voi olla niin kuin naisenkin kanssa parisuhteessa paremmin. Kaikki seksi, seksuaalisuus, rakkaus, kaikki sujuu paremmin, kun mies on auki ja hän on yhteydessä omiin tunteisiinsa. Mulla tuli eilen voimakkaasti esille se, että kun mä katsoin tuon Vesa Äijälän yhden videon, niin siellä hän kävi läpi tämmöistä traumaa, missä hän on edellisessä elämässä ollut siivoojana, niin kuin naisena. Ja se, että mitä niin kuin hän naisena on sitten edellisessä elämässä niin kuin myös niin kuin saanut siihen tähän elämään sen hirveän niin kuin vastenmielisyyden siihen siivoamiseen. Että sitten se niin kuin vaikuttaa hyvinvointiin kodissa. Ja se on aika mielenkiintoista se, että miehelläkin voi olla niitä edellisiä elämiä, kun on ollut vaikka prostituoitu tai prostituutiota, että on ollut jotenkin alistettu. Myös se meidän maskuliinisuus meidän kehossa, niin sehän elää siitä feminiinisyydestä, että se on aika tärkeää, että me otetaan se esille myös. Se on hirmu tärkeää. Ja sitten tässä maassa myös naiset, miehet, molemmat sukupuolet ovat hyvin pitkään joutuneet niin kuin piilottamaan itseään. Mä näen sen semmoisen, kun mä olen isorintainen nainen, tämä on vain esimerkki.
niin minun annetaan niin kuin elein ja ilmein on annettu aina tässä maassa ymmärtää, että minun pitäisi piilottaa minun rinnat. Sitä naisellisuutta myöskään ei saa tuoda täällä liian julki. Se, muuten sinua haukutaan heti huoraksi tai muilla sanoin. Ja sitten ei tarvitse mennä kuin Viron puolelle tai Venäjän puolelle, niin siellä jo naiset saa olla hyvin naisellisia. Ja miehet saavat olla miehiä, että täällä on niin kuin ne sukupuoliroolit. Ja sitten meillä on vielä tämä Great Resetin agenda, missä halutaan tuoda tätä sukupuolineutraalisuutta, joka ei myöskään auta meidän miehiä kohoamaan riittävästi. Se ei myöskään auta meidän naisia olemaan naisia. Eli sen takia tämä on yksi, mitä mä myös tuon esiin tai opetan. Ja yritän olla rohkea. Se ei ole aina helppoa, koska tämä on vähän sellainen tuulipuku kanssa, että kaikki vaan piiloon, eikö niin? Sensuellisuus piiloon, seksuaalisuus piiloon. Jossain sitten pimeässä se voi näkyä peiton alla. Mutta ja sitten meistä tulee tämmöisiä pökkelöitä, että sitten kun me ollaan aikuisia, niin monet miehet, heidän on vaikea olla parisuhteissa, koska he ei tiedä, miten he voisivat niin kuin ilmaista itseään. Ja sitten meidän naiset on pulassa. Joo, tämä on semmoinen puheenaihe, että minun tekisi mieli puhua siitä, mutta sitten kun siihen liittyy kaikkiin muita ihmisiin, niin mä yritän sanoa sen kauniisti. Mutta sille, että sanotaan, että mun elämässä on ollut semmoinen ihminen kanssa, kellä on ollut niin kuin todella ihanat isot rinnat, ja se on niin kuin ollut niin, että se on niin kuin häntä vaivannut niin, että se on niin kuin aiheuttanut selkäkipuja, ja mä alkanut miettiä sitä, että sehän voi olla ihan jotain muutakin, että se vaikka mikä liittyy just siihen niin kuin häpeään. Se liittyy häpeään, ja häpeä tässä maassa on hyvin suuri taakka monelle. Että sitten esimerkiksi Pohjois-Afrikassa minunlainen nainen nähdään kauniimpana kuin liian laiha. Siellä on täysin niin kuin päinvastainen naiskauneuden käsitys. Itä-Euroopassa sä voit olla muodokas, sä voit näyttää sen. Ja se on aivan ok, se ei keneltäkään pois. Mutta että me vielä niin kuin harjoittelemme tämmöisiä perusasioita Suomessa, meidän sosiaalisessa kulttuurissa, että mikä täällä on sallittua ja mikä ei. Ja silloin kun mä olin siellä Astral TV:ssä juontajana, niin aluksi ihmiset, niin kuin, mä huomasin, että Suomessa se menee se kehitys aina näin, että ekaksi haukutaan, ilkutaan, se on tuommoinen, sillä on tuommoiset vaatteet, sillä on tuommoinen tukka. Ja sitten kun me pääsemme pois sen ilkkumisvaiheen yli, niin sitten tulee pieni ihailuvaihe ja sitten tulee matkimisvaihe. Ja sitten mä huomasin, kun mä päästän siihen matkimisvaiheeseen, niin sitten sä oot voittaja. Eli nämä ihmiset voi ottaa, he oppivat niin kuin täällä ottamalla oppia. He eivät opi puhumalla, vaan tarkkailemalla toisiaan. Eli jos joku vaikka telkkarissa kehtaa olla isokokoinen vaikka mies tai isokokoinen nainen, niin silloin se muu kansa täällä niin kuin seuraa perässä. Eli me tarvitaan tämmöisiä, jotka olemme julkisuudessa ja pidämme podcasteja niin kuin sinä. Niin me tarvitaan tämmöisiä vähän niin kuin maalitauluja, joita aluksi haukutaan ja nauretaan ja sitten lopulta matkitaan, eikö niin? Kyllä, kyllä. Ja joo. Sitten kun ne matkii, niin sitten sinne tulee aina semmoinen iloinen fiilis, että jes, mä onnistuin pitämään persoonani ja se menikin tosi hyvin. Ja sen jälkeen suomalaiset yleensä jättää rauhaa. Sitten sinä saat olla niin persoonallinen kuin sä oot. Joo, mä oon puhunut tästä, että joo, kyllä se voi olla, että nämä tavallaan tietynlaiset tittelien ajat on ohi, mutta kyllä niitä tarvii myös itse niin kuin määritellä, koska ihmisillä on silti se tarve pistää boksiin. Joo. Niin se on parempi, että itse niin kuin on tietoinen siitä, että ihmiset laittaa niin boksiin. Niin sit se on vähän niin kuin voi itse vaikuttaa siihen, että millaiseen boksiin laitetaan.
Niin, ja minuakin on pidetty täällä niin kuin julkisuuden hahmona, mutta mä en itse ajattele ollenkaan sillä itsestäni, niin mä aina hätkähdän, kun joku saattaa tulla tuolla juna-asemalla, että aah, mä oon kattonut sua telkkarista, aah, sä oot saanut aamusarnan. Mulla on ollut välillä niin heikko itsetunto ja semmoinen, että mä en ole niin kuin ajatellut kovin kummosia itsestäni, niin musta aina ihmeellistä, että joku niin kuin ajattelee tämmöistä, mutta että niin kuin minun mielestä täällä nyt se ihmisyyden ylläpitäminen, jos palataan tähän naiseuteen, mieheyteen, tunteiden ilmaisuun, sosiaalisen kulttuuriin, niin tämä tulee olemaan suurin, tärkein työ, koska me ollaan nyt tämmöisen digitaalisen vallankumouksen ympäröimänä täällä Suomessa. Ja se vaara on, että tästä voi tulla hyvin robottimainen maa. Eli meidän pitää yrittää ylläpitää kosketusta, rakkautta, ystävyyttä, seksuaalisuutta, tervettä sellaista, niin kuin parisuhteissamme. Että meille ei tule liian outoja ja vääristyneitä ideologioita, näin näkisin. Niin ja siinä ehkä niin kuin tunnistaa se, että mikä tulee ulkoota ja mikä oikeasti sisäisestä tarpeesta, että me, totta kai meillä on ne omat traumatkin niin kuin vaikuttaa tosi paljon siihen, että se menee vähän niin kuin yli välillä nämä fantasiat, mutta siinä on tosi paljon sitäkin syytä, että se on niin kuin, meillä on niin kuin tarjontaa ulkomaailmassa siihen, että meillä tulee tosi paljon ulkoisia visuaalisia tuhoavia myös niin kuin visuaalisia mielikuvia, mitkä vaan niin kuin häiritsee meidän niin kuin omaa energiaa. Se on hyvin totta ja se on tämän ajan niin kuin yksi vaikeimpia asioita, että nyt kun mä oon ollut siellä Pohjois-Afrikassa, niin mä koen, että siellä on niin kuin terveemmät käsitykset. Niin hullulta kuin se kuulostaakin. Meillä kerrotaan täällä hyvin negatiivisia asioita muslimikulttuurista, mutta minun mies on hirmu hyvästä perheestä ja mä oon hänen kauttaan niin kuin oppinut, että mitä on todellinen miehisyys, mitä on olla nainen, mitä on olla rakkaus tai parisuhteessa. Ja siellä on ihania tapoja ja soisin, että moni oppisi näitä. Ne on aivan tosi ihania juttuja. Siellä niin kuin ajatellaan näin, että miehen tehtävä on palvella naista. Että nainen saa olla nainen. Ja se naisen ei tarvitse olla mies. Kyllä. Se on jotenkin mulle tuotu todella niin kuin voimakkaasti se, että mulla on tuotu semmoisia näkyjä ja mä luulen, että toi aihe, mistä sä äsken pahoit, se on tosi, se on iso juttu nyt tässä ajassa, että me opittais päästä niin kuin tutustumaan niihin meidän oikeisiin näihin energioihin, mihin me ollaan synnytty, että se on todella niin kuin ihanaa, että me saadaan, meillä on tilaisuus niin kuin avaa uusi sivu meidän elämässä, että meillä on, vaikka oltaisiin ihan sama minkä vaan verran meillä on elämää aikaa, sehän voi olla, että mullakin on vaan huomiseen elämää aikaa, että ei sillä iälläkään mitään väliä, vaan että enemmänkin se tilanne, että me voidaan olla kiitollisia, että meillä on edelleen edessä se, että me saadaan tutustua siihen energiaan meissä, mihin me ei olla vielä keretty tutustua. Sepä. Ja monissa suomalaisissa, kun mä niin kuin tulkitsen ihmisiä heidän kehon kielen kautta, miten he kävelee, minkälaisia ilmeitä heillä on. Mun pitää kohta lopettaa tämä podcasti, kun mun lapsi heräs, mun poika vahtii häntä. Mun poika on jo aikuinen. Niin, mutta sillä lailla, että moni täällä pidättelee sitä todellista itseään. Ja se näkyy kehon kielessä semmoisena niin kuin jäykkyytenä ja semmoisena, että he eivät saa niin kuin vapaasti ilmaista. Ja ihmiskehoon kuuluu semmoinen luontainen energiavirtaus. Ja tuota virtausta ei saa niin kuin blokata, koska jos sä itse blokkaat omia seksuaalienergioita, rakkaudellisia sun persoonan energioita, niin se sairastut. Ja sen takia tässä maassa hyvin paljon
reumaa, kiputiloja, selittämättömiä kiputiloja. Näitä mulla on viikoittain asiakkaana ja ne johtuvat tunnetaakoista, tunteista, joita ei ole ilmaistu. Ja toinen semmoinen spesiaalipiirre tässä maassa, otapa mä laitan, mulla menee kohta tuo, on se, että kun täällä on se puhumattomuuden kulttuuri myöskin menneiltä sukupolvelta, niin se tieto siirtyy täällä energeettisesti seuraavan sukupolven edustajiin ja se siirtyy usein tämmöisenä kiputiloina. Ja ne kivut on niin kuin kehon puhetta. Että tässä on vaikka mummon tuska, se tyttö tai poika kantaa mummon tai esi-isien tuskaa. Ja sitten tulee tämmöisiä selittämättömiä oireita tai juttuja ja sitten me autamme heitä, me energiahoitajat. Ja usein asia on hyvin yksinkertainen. Kyseessä voi olla semmoinen, että on ollut vaikka sotatilanne ja talvisodan vaikka tai valkoisten ja punaisten. Ja sitten se mies on ollut rintamalla, äiti on ollut kotona ja sitten mies on tullut kotiin, niin hän on alkoholisoitunut. Hän on saattanut hakata lapsiaan, huutaa siellä kotona ja sitten nämä lapset on nyt tällä hetkellä, he ovat jo 60-80-vuotiaita ja sitten heillä on aikuisia lapsia ja sitten heillä tulee lapsenlapsia. Niin se saattaa jopa niissä lapsenlapsissa näkyä se puhumattomuus. Semmoisena, että heillä on hyvin semmoisia outoja oireita. Kyllä. Mä haluaisin tähän loppuun ottaa. Tässä oli nyt niin paljon tullut tämmöisiä avunpyyntöjä, että täällä oli tämmöinen kommentti, että Anita, sulla on ihana nauru. Miten sinulta saa ajan tilattua? Energiasi on kyllä niin korkea. Facebookissa laita mulle Messengerissä viestiä, niin sitä kautta. Mä voin tietysti antaa mun puhelinnumeronkin tässä. Jos tulee häirikkösoittaja, niin minä vaan estän ne sitten. Että mä laitan tuon alas tiedot, kyllä. Sinä voit laittaa mun numeron, niin laittako tekstiviestillä mulle sitten. Niin. Joo, mä laitan myöhemmin, mutta siellä on myös se Facebook-sivu on siellä tiedoissa kyllä. Että, ja Instagram myös. Instagramissa mä oon Anita Dekotea on Music, on se mun... Että se on mun enemmän musiikkisivu ja sitten mulla on TikTokissa niin kuin musiikkisivu. Että Facebook mulla on semmoinen auttamissivu enemmän. Joo, se on kaikki linkit on videon alapuolella, niin voitte käydä katsomaan kuvauksesta ihan kaikki noin. On laittanut sinne ja myös musiikkilinkin. Kyllä, mä toivon, että me tehdään sunkaan konsertteja. Ja me mietitään, milloin me voitaisiin tehdä ne. Siihen tulee ehkä joku kitaristi vielä. Me niin kuin triona, mä näen trion. Joo, se kitara on tosi tärkeä siinä varmasti. Joo. Egyptissä mulla on jo kitaristi valmiina, että sinun pitää vaan tulla. Joo, kyllä. Ja siis toi varmasti niin kuin... Tosi mielenkiintoista niin kuin astua tähän uuteen aikaan just näiden uusien kuvioiden takia. Ja mä toivon kaikille muillekin, niin kuin, että tämä avasi jotain niin kuin rohkeutta siihen, että niin kuin uskallettaisiin astua sinne kaikki nyt vähän uusiin tapoihin ja semmoisiin itse luomaan niin omilla teoillamme parempaa. Kyllä, todella. Ja koska suomalaisilla on puhdas moraali. Mä näen, että suomalaisissa on paljon potentiaalia ja suomalaiset pitävät sanansa. Monissa maissa tämä ei ole itsestäänselvyys. Eli täällä on paljon semmoisia täyttämättömiä voimavaroja ja täällä asuu hyvin lahjakkaita ihmisiä. Että mä toivon, että kaikki pääsevät niin kuin toteuttamaan niitä lahjojaan. Ja myöskin sellaisen niin kuin yhteishengen luomiseen, että me saataisiin semmoinen hyvä pössis. Nyt kun, jos meille tulee tämä Stubbi presidentiksi, niin me tarvitaan nyt toisiamme enemmän kuin koskaan ennen. Että sillä ei nyt ole väliä, kuka tulee presidentiksi, mutta tämän kansan täytyy yhdistyä enemmän, että se on ollut liian hajanainen. Ja liian erillään toisistaan oleva. Totta.
Mä otin vielä yhden kommentin tuohon, se oli aika tärkeä. Joo. Jos monilla on jotain semmoista tunnetta, että on jotain kiinnittynyt tuollaista energiaa, niin tota... Siinä on joku kommentti, joo. Luulen, että minun elämä on jotenkin kirottua. Voiko sen poistaa vai onko se karmaa? Se on ollut karmallista. Se tulee hänen selkänsä taakse. Eli suurimman köntsän hän on jo suorittanut, mutta se energia on hänessä vielä kiinni. Minä tuota voin hän nostaa sitä pois. Hän on ollut väärillä teillä. Hän on tehnyt asioita, mitkä eivät ole häntä varten. Mulle tuodaan, aika paljon keskitytään vääriin asioihin just, ja nyt niin kuin se valo on siinä meidän niin kuin edessä, että tosi paljon me niin kuin itse ihan, meidän on turha keskittyä niihin uhkakuviin, koska me ollaan turvassa ja me ollaan oikeasti, eletään parasta aikaa, mitä niin kuin ollaan pitkiä aikoihin eletty. Ja samaan aikaan varjot niin kuin totta kai tulee isommiksi, kuin niin paljon valoa. Mutta se oikeasti, nyt jokaisen oma tehtävä on niin kuin kohtaa ne pelot. Kyllä. Kyllä, että nyt hänen selästä irrottautuu semmoinen taakka. Se hoito voi jatkua. Ja tässä on saattanut tulla hoitoa muillekin. Minä en niin kuin tarkoituksella niin, mutta se tulee monesti automaattisesti. Se taakka on hänellä ollut hyvin tiukassa. Hän tarvii niin kuin energiahoitoja ottaa joko minulta tai jotain muuta. Hän voi itse valita. Mutta hän tarvii useamman hoidon, että me saadaan toi pinne pois. Siellä on hirveän raskas energia. Jeps. Joo, kiitos Anita sulle sun ajasta. Kiitos. Ja ihana, kun vauva pääs mukaan. Kiitos. Tosi rauhallinen vauva. Varmasti hän on koko aikaa, mutta nyt oli. Hän on yleensä hyvin rauhallinen. Hän on hyvin spesiaali. Toki hän itkee, se on normaalia, mutta... Totta. Joo, mutta tosi kaunis energia oli tässä meillä. Ja toivottavasti monet sai tästä, niin kun, vaikka ei nyt saatu kaikkia kommentteja jo tuolta avunpyyntöjä otettu esille, niin te voitte ottaa yhteyttä Anitaa tosiaan. Mä pistän puhelinnumeron tuonne tietoihin vielä ja Facebookin kautta ainakin pääsee. Joo. Kiitos sinulle. Kiitos paljon. Palaillaan. Moi Kelis. Moi. Moi moi. Joo. Kiitos kaikille. Joo, mä tähän vielä loppusanoiksi sanon pikkasen, täältä jotain pitää vissiin sanoa vielä. Niin paljon kaikkea hyvää sinne ja pistän täältä musiikkiikin taustalle soimaan. Mulle tosiaan eilen tuotiin yöllä semmonen tuohon rahaan liittyen jonkunlainen viesti. Mä toivoisin, että käytte katsoa sen uusimman liven tuolta, mikä laitoin sinne, koska siinä kyseessä on raha. Ja mä kävin siinä semmoisen rahan prosessipurkauksen. Mä niin kuin jotenkin mä oon ollut tosi lukossa energian kanssa sen takia, että mä oon murehtinut sitä, mistä se raha tulee. Ja meillä on paljon semmoista potentiaalia, että me hukataan tässä elämässä, tässä hetkessä. Että on mun mielestä tosi tärkeää nyt jokaisen niin kuin ottaa ne omat elämäntehtävät niin kuin mietintään. Ja mitä me voitaisiin niin kuin tehdä sillä, että mitä meillä on jo tässä työkaluja. Niin siitä se puhuu se video oikeastaan aika paljon. Ja mihin me keskitytään, niin se on tosi tärkeää se meidän intentio ja semmoinen. Että jos siinä on vähänkään valheellisuutta siinä, mitä me tehdään, niin kyllä sen tuntee, että se jumittaa. Mitä varten me ollaan niin kuin täällä ja mitä me ollaan täällä tekemässä, on varmaan monien mielessä. Ja toivon, että jokainen löytää sen
että mikä siellä niin kuin sumuttaa sitä, mitä me ollaan niin kuin tänne tultu tekemään, niin se voi olla joku muu tekeminen, että meillä on aina vähän liian paljon rautoja tulessa elämässä, niin se on hyvä keskittyä niin kuin olennaiseen tässä ajassa ja palolla päästään todella pitkälle ja yhdessä. Ja tämä biisi on siis mun oma kappale nimeltä Foggy. Ja tuossa mun videon alapuolella mä voin laittaa oikeastaan linkin mun SoundCloudiin, jos haluaa käydä kuuntelemaan musiikkia ihan ilmaiseksi. Kiitos kaikille, kun olitte mukana livessä. Ja käykää myös YouTuben kautta katsoa mun soittolistoja. Siellä on musiikkisoittolista kyllä olemassa. No niin, kiitos kaikille ja hyvää päivän jatkoa sinne kaikille. Moikka. Aini ja mut voisi myös tilaa sellot meditaatiotilauksia. Mun sähköpostiin voi pistää, jos haluaa semmosia videoita tilata. Mä pistän ne Google Drive-linkille. Hinta on 40 €. Noni, moikka kaikille.